Torstaina 3. toukokuuta vietettiin kansainvälistä sananvapauden ja lehdistövapauden päivää. Demokratiassa tarvitaan mediaa, sanomalehtiä ja myös tavallisten kansalaisten vaikutuskanavia ja mielipidefoorumeita, lyhyesti sananvapautta. Suomessa perustuslaki määrittelee asian seuraavasti. Jokaisella on sananvapaus. Sananvapauteen sisältyy oikeus ilmaista, julkistaa ja vastaanottaa tietoja, mielipiteitä ja muita viestejä kenenkään ennakolta estämättä. Länsimaisen sananvapauden perusteet ovat Euroopassa nyt totisen paikan edessä. Se johtuu siitä, että Saksan hallitus sääti viime lokakuussa lain, jonka mukaan maa asettaa vapaalle sanalle tiukat normit. Lain mukaan viranomaiset voivat antaa julkisen palvelun yhtiöille, kuten Facebookille, Googlelle ja Twitterille, aina 50 miljoonan euron kohovan sakon, jolleivat ne poista sosiaalista palvelusta sellaisia kommentteja ja postauksia, jotka vahingoittavat tätä lakia. Sakkoja voidaan antaa myös ihan tavallisille ihmisille niiden laittomista postauksista. Suoraa puhetta. Saksan sananvapaus on tulikokeen edessä. Saksan parlamentti määräsi viime vuonna, että sosiaalisessa mediassa joudutaan poistamaan tai blokkaamaan selvät rikolliset rikkomukset, kuten kunnianloukkaukset, herjaukset ja yllytykset. Saksan hallitus antoi niin sanotun armon aikaa yhtiöille aina vuodenvaihteeseen saakka. Sen jälkeen näytti siltä, että valta ei turhaan kanna miettiä. Paikalliset oikeudet ovat jo antaneet tuomioita, joiden mukaan julkisen palvelun yhtiöt ovat joutuneet poistamaan sisältöjen internetistä. Erityisesti Facebook on joutunut varpailleen ja se onkin siivonut sisältöään Saksassa. Uhkaisakon korkea hinta on iso pelote. Facebook joutui myös esittämään lausunnon, jonka mukaan se jakaa Saksan hallituksen tavoitteen taistelussa vihapuhetta vastaan ja on saavuttanut huomattavaa edistystä laittoman sisällön poistamisessa. Hallitus on hankkinut useita lainvalvontaa varten tarvittavia poliiseja. Saksan nettipoliisi on nyt todellisuutta. Mukana on esimerkiksi psykologeja ja nettiasiantuntijoita, joiden tehtävänä on valvoa, että nämä yhtiöt toteuttavat lupauksensa. Saksan laki on tässä asiassa tinkimätön. Vihapuheen kylväjät joutuvat vastaamaan teoistaan. Virallisen Saksan kova linja on merkinnyt myös sitä, että tavalliset sosiaalisen median käyttäjät ovat joutuneet suurennuslasin alle. Mutta onko tässä puututtu vain oireisiin eikä itse asiaan? Samoin, onko Saksan hallitus kulkemassa kohti vapaan sanan loppua? Tässä muutamia esimerkkejä. Eräs nainen sai 30 päivän kielon toimia Facebookissa, kun hän postasi omalle senelleen kuvan, jossa iranilainen naislentopallojoukkue pelasi 70-luvulla ja näytti siltä. Sen viereen hän liitti valokuvan, jossa nykyinen joukkue pelaa peittävissä huiveissa. Samoin tykkääminen väärästä asiasta voi johtaa myös oikeuteen ja sakkoihin. Myös huumori on vaarallista. Esimerkiksi eräs 62-vuotias nainen sai Saksassa sakot 1300 euroa jaettua vitsin siirtolaisista internetissä. Lain arvostelijat ovat protestoineet sitä, että valtion uusi sensuuri tekee vapaasta sanasta täysin mielivaltaisesti tulkitun asian, jota isojen yhtiöiden lakimiehet tai sitten paikalliset oikeusistuimet täysin mielivaltaisesti tulkitsevat. On myös ihmetelty valvonnan vaikeutta. Sensorilla on noin 10 sekuntia aikaa päättää, onko joku kirjoitus lainvastainen vai ei. Tapahtuuko oikeus todella 10 sekunnin pikavaudilla? Uusi laki on työllistänyt myös oikeusistuimia. Esimerkkinä tästä voidaan todeta, että eräs tuomioistuin Berliinissä joutuu miettimään, oliko sveitsiläisen lehden Basel Zeitungin uutinen Unkarin pääministeri lausumasta rikos sinänsä. Entä oliko siitä tehty Facebook-lausuma lainvastainen tai väärä? Entä onko kommentointi ja vaihtoehtojen esittäminen todellakin vihapuhetta? Onko kriittisyys rikos? Luukkanen, suoraa puhetta. Entä miten saksalaiset suhtautuvat asiaan itse? Näyttää siltä, että varsin positiivisesti. Kyselyissä 67 prosenttia saksalaisista hyväksyy hallituksen politiikan. Tätä tulosta pitää kuitenkin arvioida kriittisesti. Teoriassa saksalaiset epäilemättä haluavat siivota internettiä vihapuheesta ja vahingollisesta sisällöstä, mutta entä käytännössä? Ja mikä on sitten se taho, joka määrittelee vihapuheen tai vahingollisen sisällön? Eikö sensuuri tapa lopulta vapaan sanan ja mielipidevapauden itse? Jonkinlaisia sääntöjä on tietysti oltava ja oikeusistuimilla on oikeus määritellä, onko joku loukannut jonkun kunniaa, mutta voiko vihapuheelle löytää tarkkaa ja oikeudessa pätevää määritelmää? Meillä Suomessa tähän asiaan puuttuu eduskuntatutkimuksen instituutin johtaja Markku Jokisipilä, kun hän Turun Sanomien kolumnissa totesi vastaan sanomattomasti. Vihapuhetta ei ole edelläkään lainsäädännössämme määritelty. Termistä ei ole olemassa mitään yksiselitteistä, yleisesti hyväksyttyä ja kriittistä tarkastelua kestävää määritelmää. Se ymmärretään niin ristiriitaisesti ja poliittisesti latautuneilla tavoilla – ettei sitä missään nimessä tulisi käyttää julkisen päätöksenteon ohjenuorana juridisista ratkaisuista puhumattakaan. Purukumin tavoin venyvät lakipykälät ovat aina historiassa olleet totalitarismin mieleen. Tarkasti määritelty ja laskettavissa oleva oikeudenkäyttö on oikeusvaltion tärkein osa. Myös Saksa joutuu miettimään tätä asiaa todenteolla lisää tulevaisuudessa. On ilmeistä, että lain aiotaan punnita perustuslaki mutta sen ovat nimittäneet poliitikot tuomareista, joilla lähes aina on puolueiden jäsenkirjat taskussaan. Kokemuksen mukaan suuret asiaehdotukset menevät aina läpi siellä. Mutta kysymys on periaatteellinen jo siitä syystä, että onko julkisen sanan kustantajapaineja yleensä vastuussa siitä, mitä niissä kirjoitetaan. Yleensä tähän mennessä länsimaissa oikeudessa kirjoittaja on ollut vastuussa. Kun se nyt siirretään internetportaaleihin, niin kysymyksessä on todella iso hyppäys. Nämä portaalit eivät ole tarkoitettu edes julkaistavien tekstien lukemiseen, kuten kustantajat tekevät. Pikemminkin kyseessä on vapaan sanan foorumien kaataminen. Jos joku antaa käyttöön kenttä sitä varten, että siellä puhutaan vapaasti eri asioista, niin hän on silloin nyt tässä tapauksessa vastuussa sisällöistä. Eli joutuu pakosta ryhtymään vapaan sanan sensoriksi. Onko siis sananvapauden kaventumisen syynä sosiaalinen media itse? Vai onko syynä globalisaatio, jossa miljoonat ihmiset etsivät uutta kotia ja turvaa ja parempaa elintasoa? Vai onko kyse siitä, että joku lännenvastainen taho käy meitä vastaan hybridisotaa? Vai käymmekö me itseämme vastaan jonkinlaista sotaa? Suomea ajatellen Saksan kehitys on äärimmäisen tärkeä. Me saamme Saksaa tässäkin asiassa. Joudummeko mekin kohtaamaan nettipoliisit – ja sakot väärästä ajattelusta ja sananvapauden väärinkäytöstä. Nyt näyttää siltä, että prosessi on jo alkanut. Luukkanen, suoraa puetta. Samaan aikaan Suomessa ihmetellään EU-budjetin kasvua. Ennen budjetin julkistusta Suomen kanta siihen oli hyvin säästeliäs. Mikäli Iso-Britannia lähtisi pois, pitäisi myös budjetin pienentyä. Politiko-niminen verkkojulkaisu kuvasi, Suomen kantaa hieman ennen EU-budjetin julkaisua sanalla frugal, eli säästäväinen. Ehdotettu budjetti on siitä huolimatta kasvanut. Siitäkin huolimatta, että Iso-Britannia lähtee EUsta. Samaan aikaan Ruotsin, Tanskan, Alankomaiden ja Itävallan johtajat tyrmäsivät suoralta kädeltä tämän budjetin, mutta Suomi ei näin tehnyt. Suomen kannalta tärkeät supistukset koskevat niin sanottuja kohesiorahastoja, Toisin sanoen maataloustuet ja köyhien alueiden tuet laskevat 7 prosenttia. Näyttää siltä, että meidän EU-laskumme kasvaa suhteellisesti enemmän kuin muilla. Suomi myös menettäisi niistä tuista eniten, joilla EU-tukea myytiin aikoinaan kansalaisille. Maataloustuet ja köyhien alueiden tuet, eli kohesiorahasto, kärsivät tästä eniten, ja ne olivat juuri ne, jonka takia EU-hun liityttiin. Suomen hallituksella on nyt ikävä tehtävä, kun se joutuu myymään tämän budjetin suomalaisille. Useimmille kansalaisille EU-budjetti tuntuu kaukaiselta asialta, mutta jos EU-budjetti kasvaa samaan aikaan, kun meillä leikataan ja kiristetään, niin ihmiset voivat kokea sen vääräksi ja epäoikeudenmukaiseksi. Mutta siitäkin huolimatta Luukkanen suoraa puhetta toivottaa teille rauhallista viikonloppua.